hyvät seminaarin osanottajat ja tervetuloa tänne verkatehtaalle. Ja ennen kaikkea tervetuloa myös Hämeenlinnaan. Mun nimi on Juha Isosuo. Olen viimeiset 17 vuotta ollut Hämeenlinnassa apulaiskaupunginjohtajana, mutta paljon muissa tehtävissä sitä ennen, että viime syksynä tuli 35 vuotta täyteen Hämeenlinnan kaupungin palkkalistoilla. Että rupeen pikkuhiljaa kaupungin tunteen ja kohtuullisen hyvin. Tässä meillä oli muutama vuosi sitten, itse asiassa 2009 vuonna, niin Hämeenlinnan ympärillä oli aika iso monikuntaliitos, eli 5 naapurikuntaa liittyi Hämeenlinnaan, ja jouduimme silloin tekemään kovin paljon muutoksia palvelurakenteeseen, ja siinä mielessä voisi sanoa, että harjoiteltiin tällaista jonkinnäköistä sote-uudistusta. Mulla on siinäkin mielessä hyvä tilanne, että mä pystyn seuraamaan tätä paikallista valmistelua kohtuullisen hyvin, koska mä olen tämän maakunnan väliaikaisen toimielimen puheenjohtajana ollut, ja olen siis edelleenkin, ja tosi kiinnostunut. Näin mielenkiintoista tilannetta mun työhistorian aikana ei ole ollut, että on ammatillisesti erittäin mielenkiintoista. Mä mietin, että minkä asian mä haluan tässä aluksi teille kertoa Hämeenlinnasta, semmoisen, mitä kaikki ei varmasti tiedä. Olisi paljon asioita, joita mä haluaisin kertoa, mutta yksi asia, kun menette kotiin, niin muistatte, että Hämeenlinna on olympiakaupunki. 1952 Hämeenlinnassa oli olympiakilpailu, tai siis Helsingissä, ja Hämeenlinnassa oli nykyaikainen viisottelu ja maahokkeja, ja täällä siis myös kilpailtiin ja jaettiin palkinnot, jolloin Hämeenlinnalla on ihan virallinen olympiakaupunki. Muistatte varmasti nyt sitten, kun menette kotiin tästä. Tänään puhumme paljon taloudesta ja vaikuttavuudesta. Aivan samoja asia tietysti on omassa työssäni lähes päivittäin esillä. Otsikkona tänään on talouskasvu, niukkuus ja hyvinvointivaltio. Tänään siis varmasti kuulemme, sisältääkö tämä annettu otsikko ristiriitoja vai ratkaisuja vai isoja kysymyksiä. Mutta isoja kysymyksiä ovat ainakin, tuoko talouskasvu hyvinvointia, entä mikä on sitten pohjoismaisen hyvinvointiyhteiskunnan tilanne, murenematko tulojaon perusteet ja niin edestä. Mutta yksi asia on ainakin hyvä nostaa esille, sillä monella mittarilla Suomi on yksi maailman parhaita, ehkä maailman paras maa, mutta tänä vuonna tehdyn tutkimuksen mukaan Suomi on myös maailman onnellisin maa. Onko tällä asialla meidän aiheemme kannalta merkitystä? Haluan nyt sitten esitellä tämän session puhujat, jotka kaikki ovat todella alansa asiantuntijoita. Ensimmäisenä puheenvuoron saa Aalto-yliopiston kauppakorkeakoulun professori Matti Pohjola. Hänen aiheensa on talouskasvu ja hyvinvointi Suomessa. Matti Pohjola on väitellyt Cambridgein yliopistosta vuonna 1981. Hän on toiminut kauppakorkeakoulun taloustieteen professorina vuodesta 1992. Aiemmin hän on ollut eri tehtävissä Tampereen, Helsingin, Turun yliopistoissa, Suomen Akatemiassa, Työväen taloudellisessa tutkimuslaitoksessa ja Elinkeinoelämän tutkimuslaitoksessa. Vuosina 1997-2002 Matti Pohjola työskenteli apulaisjohtajana YK-yliopistoon kuuluvan Wider-instituutissa. Hän on suomalaisen tiedeakatemian jäseni julkaissut lukuisia kirjoituksia. Pohjolan nykyisiä tutkimusaiheita ovat tuottavuus, talouskasvu ja teknologian kehitys. Matti Pohjolan esityksen jälkeen on 2 valmisteltua kommenttipuheenvuoroa, jotka käyttävät tutkimusprofessori Kaisa Kotakorpi ja valtiovarainministeriön kansantalousosaston ylijohtaja Mikko Spolander. Valitettavasti professori Anneli Anttonen joutui jäämään pois tästä, jolloin meillä on keskustellut pikkusen enemmän aikaa kuin alun perin ajattelimme. Kaisa Kotakorpi on erikoistunut julkistaloustieteen kysymykseen, ennen kaikkea verotukseen. Hänen tutkimuksensa käsittelevät talouspolitiikan arviointia sekä vero- ja tukijärjestelmän vaikutuksia ihmisen käyttäytymiseen ja hyvinvointiin. Kaisa Kotakorpi väitteli taloustieteen tohtoriksi Tampereen yliopistosta vuonna 2007. Valtion taloudelliseen tutkimuskeskukseen hän siirtyi Turun yliopistosta, jossa hän on toiminut taloustieteen professorina ja taloustieteen laitoksen varajohtajana vuodesta 2012 lähtien. Kotakorpi on vuonna 2014 perustetun talouspolitiikan arviointineuvoston jäsen. Hän myös johtaa monivuotista harmaan talouden mekanismien tutkimushanketta.
Ylijohtaja, kauppatieteen lisenssiat Mikko Spolander on työskennellyt valtiovarainministeriön kansantalousosastolla vuodesta 2010 lähtien. Aluksi finanssineuvoksena ja vuosina 2011-2016 vakausyksikön päällikkönä. Kansantalousosaston osastopäällikön tehtävässä hän on ollut joulukuusta 2016 lähtien. Kansantalousosasto on asiantuntijaorganisaatio, jonka keskeinen tehtävä on hallituksen talouspolitiikan valmistelu. Osasto seuraa, analysoi ja ennustaa talouden kehitystä ja julkaisee säännöllisesti kehitystä kuvaavaa katsausta. Osasto osallistuu myös Euroopan unionin talouspolitiikan valmisteluun. Aiemmin Mikko Spolander on työskennellyt ekonomistina Suomen Pankissa ja Euroopan keskuspankissa. Hän on myös toiminut taloustieteen seuran puheenjohtajana. Ajatus on siis se, että ensimmäisenä me kuulemme noin 30-40 minuutin esitelmän ja sen jälkeen kommenttipuheenvuorot. Toki voi esittää välissäkin kysymyksiä, mutta lopussa meillä on runsaasti aikaa keskustelulle. Ja esitysten jälkeen pyydänkin, että esitelmän pitäjät tulevat tähän eteen noille baariakkaroille, niin helpompisi katsella, mitä täältä yleisöstä kysytään. Mutta näyttää siltä, että voimme jatkaa tästä eteenpäin. Ja luovutan puheenvuoron Matti Pohjolalle, ole hyvä. Niin, kiitos paljon puheenjohtaja, hyvää iltapäivää. Mielenkiintoista päästä paikkaan, verkatehdas, semmoinen, jos tätä suomalaisen talouskasvun ja hyvinvoinnin, tai jossa talouskasvu ja hyvinvoinnin perusta aikanaan luotiin, ja tällaisia paikkoja 1800-luvun lopussahan syntyi ympäri Suomen, ja palaan myöhemmin niiden rooliin tässä vaurastumisessa. Mutta niin kuin puheenjohtaja vähän aavistelikin, niin ehkä on hyvä aloittaa tästä muutama kuukausi sitten julkaistusta. YK:n toimeksiannosta julkaistusta onnellisuusvertailusta, joka oli silleen yllättävä meille suomalaisille, että siinä todettiin meidän olevan asuvan maailman onnellisimmassa maassa. Silloin kun Suomi 2001 todettiin maailman kilpailukykyisimmäksi maaksi, niin silloinen pääministeri Paavo Lipponen järjesti New Yorkissa oikein lehdistötilaisuuden, jossa kerrottiin, että miksi Suomi on maailman kilpailukykyisin maa. Mutta nyt nykyinen valtiojohto ei ole ymmärtänyt käyttää tätä PR-arvoa hyväksi kertomalla, että mitä me on tehty oikein nyt niin, että Suomi on maailman onnellisin maa. The Guardian-lehti kehotti kaikkia muuttamaan Suomeen. Se tulee siitä, että tämä onnellisuustutkimusvertailu tehtiin myös maahanmuuttajille ensimmäistä kertaa nyt. Tätä on tehty monta vuotta. Ja osoittautui, että myös maahanmuuttajat Suomessa ovat kaikkein tyytyväisimpiä elämään. Tässä niin kuin näkyy listauksesta, listasin tuossa oikein kahden desimaalin tarkkuudella näitä tuloksia. Siis tämä onnellisuustutkimus on vähän harhaanjohtava termi. Tässä on kysymys itse asiassa tyytyväisyydestä elämään. Eli ihmisiltä kysytään ympäri maapalloa, sadoilta tuhansilta vuosittain, kuinka tyytyväinen olet elämäsi nyt asteikolla 0-10. 0 on heikoin tilanne, mitä voisit kuvitella itsellesi, 10 paras. Me suomalaiset 763 keskimäärin voitettiin 400 Norjaa, eli kerrankin meni 100 oikein päin tässä. Mutta laitoin osat myös toisesta syystä näkyviin sen takia, että nyt kun katsoo noita, niin ymmärtää, että se on sattumaa, että mikä maa siinä on ykkösenä, että ne erot on noin pieniä. Mutta hämmästyttävää, että 4 kärkisiä menee Pohjoismaihin, eikä Ruotsikaan nyt hirveästi ole jäänyt jälkeen, on 9. Viimeisenä oli Burundi, jossa ihmiset on noin 3 antaa vastaukseksi tähän, että kyllä tämä niin kuin hajottaa aika hyvin sitten niin kuin maita. Miksi me nyt sitten, tai mitä tällä elämän tyytyväisyydellä, onnellisuudella on tekemistä talouden kanssa? No se, että jos nyt sitten pannaan nämä maat järjestykseen yhtäältä tulotason mukaan vaakaaksilla, se on dollareita vuodessa, siis kansantuote, bruttokansantulohenkeä kohde ja pystyakselle tyytyväisyys elämään, niin tulee yllättävä tulos. Mitä rikkaampi maa, sitä tyytyväisempiä ihmiset on.
tai en tiedä, onko se yllättävä. Raha tekee, toisin sanoen raha tekee onnelliseksi. Sitähän se tarkoittaa. Ja tämä on silleen mielenkiintoinen havainto, että kun me tehdään tämä sama analyysi suomalaisille, jotka on vastannut tähän kysymykseen, tai muulla tavalla mitataan tyytyväisyyttä elämään, niin me saadaan sama tulos, että Suomen sisälläkin rikkaat ihmiset on tyytyväisimpiä elämään kuin köyhemmät ihmiset. Ei se kuitenkaan sano, että raha on tärkein asia elämässä. Ei. On paljon tärkeämpiä terveys ja sosiaaliset suhteet, perhe, muut tekijät. Mutta kun vakioidaan muut tekijät, niin kyllä se vaan niin on, että vauraus korreloi elämän tyytyväisyyden kanssa. Ja niin kuin näette, niin olen merkinnyt värillä nyt sitten Pohjoismaat, niin Pohjoismaassa ihmiset on nyt vähän jopa tyytyväisempiä elämään kuin mitä tulotason perusteella voisi olettaa. Qatar on tässä maailman rikkain maa, mutta siellä ei olla kovin tyytyväisiä kuitenkaan. Eli kun puhutaan niukkuudesta, on helppo selittää, että rikkailla ihmisillä on enemmän niin kuin valinnan mahdollisuuksia kuin köyhillä, eikö niin? Sen takia niin kuin talous on tärkeä meille jokaiselle. Ja kun täällä keskustelette valinnanvapaudesta niin hyvä, ja valinnan mahdollisuudesta, niin hyvä pitää mielessä. Tämä tyytyväisyys elämään on subjektiivinen hyvinvoinnin mittari, ihmisen itse kokemaan. Meillä on sitten paljon objektiivisia mittareita, vaikkapa terveys, elinajan odotteella tai muulla vastaavalla mitattuna, vapaa-aika, eriarvoisuus. Me voidaan talouden lisäksi niin mitata nyt sitten yhteiskunnan hyvinvointia näillä muilla mittareilla. Ja kyllä se vaan nyt niin on, että Suomessa nyt hyvinvointi on korkeampi kuin muutamia vuosikymmeniä sitten, melkein millä tahansa mittarilla. Ja yllättävä tulos näissä kansainvälisissä vertailussa on, että kaikki Pohjoismaat on maailmassa 10-15 parhaan joukossa. Ei välttämättä aina ykkösiä ja kakkosia, mutta kaikissa hyvinvointivertailussa. Ja ne on samalla tavoin, niin kuin yleensä aina kaikissa tämmöisissä kuvioissa, niin samassa ryppäässä. Yleensä siellä nurkassa, missä me ajateltaan, että hyvät yhteiskunnat on. Että jotakin tämä pohjoismainen hyvinvointiyhteiskunta tekee nyt tosi hyvin kansainvälisesti verrattuna. Ympäristön tilakin on nyt parempi kuin 20-30 vuotta sitten. Jos ajatellaan niin suurimpia uhkatekijöitä, mitä suomalaiselle hyvinvoinnilla on, niin ilmastonmuutos on niin kuin se todellinen uhka. Se ei vaan nyt meidän elinaikana tule vielä näkymään, mutta tämän voi saada loppuun mennessä, niin se tulee olemaan se kaikista eniten hyvinvointia uhkaava tekijä, jolla on nyt tietysti Suomen yksin aika vaikea tehdä mitään. Mutta kun ajattelee, niin voisi nämä tutkimustulokset ehkä tiivistää niin, että suomalaisten hyvinvointi on nyt korkeampi kuin koskaan ennen. Ja jos me osataan hoitaa asiat nyt oikein, niin todennäköisesti meidän hyvinvointi on nyt alempi kuin tulevien sukupolvien hyvinvointi. Eli näin ollen, niin nyt kun tehdään näitä erilaisia uudistuksia, sote ja muu vastaava, niin nyt on tärkeää saada ne tehtyä kunnolla niin, että tämä hyvinvoinnin menestymisen resepti voitaisiin uusia myös jatkossa. No miksi Suomi sitten ja muut Pohjoismaat menestyy näissä vertailussa niin hyvin? Ekonomistina nämä mieluusti tiivistää kahteen tekijään. Puhun myös kolmannesta myöhemmin, mutta ensimmäinen on nopea talouskasvu. Eli vasen kuvio tuolla kertoo nyt suomalaisten tulotason Suomi sinisellä verrattuna Suomi sinisellä meidän tulotaso. Me saatiin 10 vuotta sitten Saksa ja Ruotsi kiinni. Ja tämähän on se Suomen tarina, että verkatehtaita ja muita perustamalla me teollistuttiin ja noustiin köyhyydestä suhteellisen rikkaaksi valtioksi. Nyt meillä on ollut pikkusen ongelmia viime vuoden ajan, kun meidän talous ei ole kasvanut, mutta Yhdysvaltojen, Saksan ja Ruotsin on kasvanut. Että sen takia nyt, mitä nyt tehdään, on silleen kriittistä, että jatkuuko kasvu tästä eteenpäin nyt kohtuullisen hyvänä vai eikö, niin on keskeistä. Toinen vähintään yhtä tärkeä tekijä on sitten se, että kun me on vaurastuttu talouskasvusta, niin me on jaettu aika tasaisesti ne kasvun hedelmät kansalaisten kesken. Ja tässä on yksi mittari, joka kuvaa eriarvoisuutta. Se on rikkaimman prosentin osuus kotitalouksien tuloista. Ja näette, että Yhdysvalloissa rikkaan prosentti saa viidenneksin kotitalouksien tulosta, että se on aika eriarvoinen yhteiskunta, mutta 100 vuotta sitten sielläkin eriarvoisuus väheni tällä mittarilla laskien Suomessa, Ruotsissa voimakkaammin,
Ja nyt sitten 90-luvun jälkeen eriarvoisuus on kasvanut, eli tämä rikkaamman prosentin osuus on noussut tuonne 10, vähän alle, mitä tuon 7-8% Suomessa. Mutta ei nämä tuloerot ole silleen revenneet kuin Yhdysvalloissa. Ja presidentti Obaman aikanahan tämä koettiin suurimmaksi ongelmaksi, amerikkalaisten hyvinvointia uhkaamaksi ongelmaksi. Ja mitä tapahtui, he valitsivat Trumpin presidentiksi ratkaisematon ongelman. Ja ei nyt ihan hirveän hyvältä näytä, kun siellä sitten terveydenhuollon uudistuskin vastatuulessa. Mutta nämä kaikki muut hyvinvoinnin mittarit enemmän tai vähemmän korreloi näiden kahden kanssa. Ja sen takia nämä on niitä niin kuin taustalla olevia. Kohtalaisen hyvä talouskasvu, ei me olla maailman rikkaimaa, mutta yksi rikkaampi ja aika tasainen tulonjako. Ja se niin kuin nyt selittää monet hyvinvoinnin muut mittarit. No, sen talouskasvun ja tasaisen tulonjaon lisäksi myös julkinen sektori on toiminut kasvun edistäjänä Suomessa. Yleensä me ajatellaan, eikö niin talouspoliittisessa keskustelussa, ainakin meitä ekonomisteja syyttää siitä, että me ajatellaan, että mitä pienempi julkinen sektori, sitä parempi. Ja koska julkinen sektori on kallis ylläpitää ja se lisää kustannuksia teollisuudelle, sen takia julkinen sektori on hyvä, pitää pienenä. Mutta kun katsotaan dataa maailmassa, niin täällä on taas tulotaso ja tässä on julkisen sektorin koko laskettuna niin, että julkisen sektorin tulot suhteutetaan kansantuotteeseen. Itse asiassa korrelaatio onkin positiivinen. Ja niissä maissa menee paremmin, jossa julkinen sektori on suuri. Eikö niin? Eli se onkin toisin päin. Ja tämä on aika helppo selittää, että jos te maksatte kaikki verot, niin mun kannalta on tietysti hyvä, että mun veroaste olisi pieni. Mutta kaikki muuthan ajattelee samalla tavoin, eikö niin? Ja sitten se johtaa siihen, että kukaan ei halua maksaa veroja. No jos ei makseta veroja, ei meillä ole ilmastokoulutusta, ei meillä ole terveydenhuoltoa, tutkimuskehitystoimintaa ja muuta vastaavaa, jotka edistää talouskasvua. Näin ollen ei se julkinen sektori ole taakka taloudelle, vaan se on talouskasvun ja hyvinvoinnin edistäjä. Ja tässä nyt meillä on aika suuri tämä julkinen sektori suhteessa tulotasoon Pohjoismaissa. No, kun jos niissä maissa on ihmiset onnellisia, jossa tulot on korkeat, ja niissä maissa julkinen sektori on suuri, jossa on tulot on korkeat, niin yhdistetään nämä kaksi kuvioa, niin saadaan tämmöinen, että mitä suurempi julkinen sektori, sitä onnellisempia ihmiset. Eikö niin? Ja nyt kun, jos erityisesti kun seuraa tätä Suomen onnellisuuskeskustelusta käytyä mielipiteiden vaihtoa tai tästä tuloksesta käytyä mielipiteiden vaihtoa tuolla netissä, niin kyllähän siellä kun kaivetaan näitä menestystekijöitä, kyllähän aika paljon tulee niin kuin sille tasolle, että meillä on ilmainen koulutusterveydenhuolto ja muuta vastaavaa tasainen tulon. Ja kun ihmisen arjelle tärkeää, tekee meidät tyytyväiseksi elämään ja näin ollen, niin nyt sitten, kun me mietitään julkisen sektorin erilaisia reformeja, niin mun mielestä hyvä pitää nämäkin asiat mielessä, että me voidaan, ehkä meillä on tarvetta, kommenttipuheenvuoron pitää varmaan keskustella siitä, että mitä tarvetta meillä on nyt uudistaa julkista sektoria, niin katsoa myös sitten niitä hyötyjä. No tässä tulikin näitä uhkatekijöitä ja me tiedetään, että julkinen sektori velkaantuu. Julkisen velka BKT on kasvanut korkeaksi, eihän tämä mitenkään hälyttävä raja ole, jos on 60% BKT, mutta ongelma on sitten siinä, että kun tulee seuraava kriisi, jos ei se putoa tänne alas taas, niin kuin se oli tuossa 10 vuotta sitten, niin meillä on sitten mahdollisuus käyttää julkista sektoria puskurina sillä tavoin kuin nyt oli. Ja ylläpitää ihmisten tyytyväisyyttä elämään, eli jos tämä jää tällä tasolla ja uusi kriisi tulee sitten, niin meillä on niin kuin seuraavan kerran hankalampi niin kuin reagoida kriiseihin. Ja toinen on sitten tämä, että ensimmäistä kertaa meidän historiassa työikäinen väestö supistuu, eli täällä on väestö oranssilla, työikäinen väestö vihreällä, ja näiden ero on sitten se huoltosuhde, ja meillä on se tunnettu ongelma, että meillä nyt ensimmäistä kertaa ollaan tämän huoltosuhteen kanssa ongelmissa. Näihin varmaan palataan keskustelussa. Taustalla on sitten myös semmoinen huoli, johon ei ole helppo löytää ratkaisua. Meidän tulotason kasvu, kansantuote asukasta kohden tai kansantulo asukasta kohden, niin on ensimmäisen kerran niin kuin pysähtynyt rauhanoloissa.
Meillä on sodan aikana ollut ongelmia niin kuin sisällissodassa ja toisessa maailmansodassa. 90-lukukin oli tilapäinen ongelma, monet muistaa, että kuinka hankalaa silloin oli, mutta sen jälkeen talous lähti nopeaan kasvuun. Nyt talous ei ole 10 vuoteen kasvanut oikein. Elintaso on jopa hieman supistunut. Ja ei oikein tiedetä miksi. Mitä kummaa tässä on tapahtunut, että 150 vuotta Suomen tulotaso kasvoi aika nopeasti. Niin kuin näkyy täältä, niin täällä on aina tulotason kaksinkertaistuminen. Se tuosta 60-luvulta kaksinkertaistui 80-luvulla sitten taas tänne vuosituhannen vaihteeseen tullessa. Mutta nyt ei niin kuin tulotason kaksinkertaistuminen ole näköpiirissä ollenkaan. Ja tämähän on se huoli, kun me puhutaan niin kuin nuorten sukupolvien tulevaisuudesta, että onko heillä nyt sitten yhtä hyvä tulevaisuus kuin meillä. Meillä oli silloin edessäpäin, kun oltiin nuorempia. No, mistä se talouskasvu tulee? No, helpoin on ehkä ajatella yrityksen perustamista. Jos te perustatte yrityksen, niin mitä täytyy olla ensimmäisenä? Idea, eikö niin? Idea siitä, että mitä me nyt tehdään. Mikä meidän tuote on sellainen, jolla me mahdollisten asiakkaiden tarpeita tyydytetään. Ja näin ollen talouskasvu syntyy ideoista. Jotkut ideat on semmoisia, että tarvitsee rakentaa, niin kuin kankaan kutominen, tarvitsee rakentaa vaikkapa verkkatehdas. Mutta ei kaikki ideat vaadi suuria investointeja. Jos ideat ei koskaan, uusia ideoita synny, ei tarvitse koulutustakaan. Eli viime kädessä kaikki talouskasvu tulee ideoista. Ja semmoinen tosi hyvä idea Suomelle on ollut tämä 150 vuotta sitten Saksasta lainattu, miten hioa puuta paperiksi. Ja tämä on se meidän metsäteollisuuden menestyksen pohja. Toinen hyvä idea, joka ei enää nyt yhtä vaikuttava ole, kun se oli vielä 10 vuotta sitten, on tuo älypuhelin Nokian N95, joka oli ensimmäinen älypuhelin, joka oli yksi arvokkaimpia ideoita, mitä Suomessa on koskaan kehitetty. Ja nyt näistä ideoista on syntynyt sitten tämä voimakas talouskasvu. Ja nyt kun talouskasvu on pysähtynyt, niin meidän täytyy kysyä, että onko ideat Suomesta loppuneet? Tai eikö meidän osatakaan luoda uusia ideoita samalla tavalla kuin 100 vuotta sitten, 150 vuotta sitten tai 90-luvulla, kun Nokia oli voimissaan? Mitä on tapahtunut? Me jotenkin niin kuin vaurastumisen ja sitten myöhemmin ehkä myös hyvinvoinnin resepti hukattu. Ja tämä on se ydinkysymys nyt taloudessa, jota paljon pohditaan. Nimittäin tämä talouskasvun hidastuminen on ollut aika niin kuin selvä meillä, mutta on se hidastunut kaikissa muissakin maissa. Ruotsissakin talous kasvaa nyt hitaammin kuin se kasvoi menneinä vuosikymmeninä, samoin Yhdysvalloissa ja Saksassa. Ne kasvaa kuitenkin, mutta ei enää 3-4% vuodessa, vaan 1-2. Ja meillä se tulee vain dramaattisemmin esiin nyt johtuen siitä, että meillä metsäteollisuus on ollut aika vaikeuksissa ja sitten tämä elektroniikkateollisuus, erityisesti matkapuhelimien valmistus. Eli tämä kasvun hidastuminen ei koske pelkästään Suomea, mutta vaan kaikkia niin kuin kehittyneitä maita, mikä on aika hämmentävää, että miten se niin voi olla, että 200 vuotta talous kasvu nopeasti, mutta nyt hitaammin. Ja kun mietitään Suomen menestymisen mahdollisuuksia, niin ei pienelle kansakunnalle voi olla mitään muuta strategiaa kuin käyttää ne maailmantalouden muutosvoimat, jotka niitä uusia ideoita nyt luo, niin hyväkseen. Koska ei me voida pienenä kansakuntana tehdä niin kuin Trump Yhdysvalloissa rakentaa muuria Meksikon rajalle. Voimme tehdä, mutta se on katastrofi rakentaa se tuonne Suomen rajoille. Ainoa keino on identifioida ne maailmantalouden muutosvoimat ja käyttää ne häikäilemättä hyväkseen. Niin kuin Suomi teki 150 vuotta sitten, kun teollistuminen alkoi. Teollinen valmistus on atomien panemista parempaan järjestykseen, arvokkaampaan järjestykseen, ja sähkövoima, höyryvoima on käyttövoimana. Tuossa aulassa on höyrykone ja sähkögeneraattori, täältä verkatehtaan 1800-1900-luvun taitteesta, joka nyt on niitä keinoja, niitä ideoita, että täällä tehtiin kankaita, kulottiin kankaita, mutta se tarvitsi käyttövoimaa ja sitä saatiin sitten sähköstä. Eli sähkövoima käyttövoimana oli se, johon teollistuminen perustuu ja teolliset yritykset kulki kärjessä meillä, erityisesti metsä- ja metalliteollisuus. Julkista sektoria pidettiin
kustannuksia kasvattavana tekijänä ja kasvun hidastajana pääsääntöisesti. Vasta 60-luvulla ehkä ymmärrettiin Pekka Kuusen 60-luvun sosiaalipolitiikkakirjasta, että eihän talouskasvu ja hyvinvointi ole toisilleen vastakkaisia, vaan saattaa olla toisiaan vahvistavia tekijöitä. Nyt teollisuuden merkitys maailmantalouden kasvussa on vähentynyt kaiken aikaa. Mitkä voisivat olla ne uudet muutosvoimat, joita hyödyntämällä Suomi voisi nyt sitten vaurastumisen ja hyvinvoinnin kasvun reseptin uudistaa? No, puhutaan digitalisaatiosta, globalisaatiosta, tekoälystä, muista. Digitaalinen tuotanto on bittien yhdistämistä arvokkaammalla tavalla. Kuka sen arvon määrittelee? Asiakas. Jos tehdään digitaalista tuotantoa, me tuotetaan informaatiota, informaatio on bitteen. Kun tehdään teollista tuotantoa, niin teollisuus on tavaroita ja se koostuu atomeista. Eli nyt niitä uusia ideoita syntyy paljon täällä informaation digitalisoinnista. Ja silloin tietotekniikka, ICT, digitalisaatio, tekoäly on niitä uusia ideoiden lähteitä. Sen takia kehityksen kärjessä kulkee nyt korkean teknologian palveluyritykset, ei teollisuus enää. Informaatio ja viestintä, eli tietojen käsittelypalvelu. Suomessa vaikkapa nämä mobiilipelejä tekevät yritykset, niin luetaan informaatio- ja viestintätoimialaan. Liike-elämää palveleva toiminta on kaikki se, mitä yrityksissä tehdään, mikä ei ole suoraan valmistusta. Kaikki hallinto, suunnittelu, johtaminen ja muu. Ne toimialat on kärjessä. Koulutus, terveydenhuolto, tämmöiset, jotka käyttää paljon tietoa sen palvelun tuottamiseen. Markkinat on aidosti globaalit ja toiminnot keskittyy digitaalisella alustalla, josta sanon kohta enemmän. Mutta tässä näiden muutosvoimien hyödyntäjänä julkinen sektori voi mun mielestä olla kasvun vauhdittaja. Julkisen sektorin toiminnot on tietointensiivisiä, siellä digitalisaatio tulee näyttelee todella suurta roolia, näyttelee nyt jo. Näin ollen, niin mun mielestä me voidaan itse asiassa julkista sektoria pitää nyt keskeisenä kasvun lähteenä suoraankin, eikä ainoastaan välillisesti, niin kuin se on ehkä aiemmin toiminut. Ja esimerkki siitä, että miten teollisuuden merkitys vähenee ja palvelujen kasvaa, on tuo vasen kuvio, jossa on teollisuuden osuus kansantuotteesta eri maissa. Ja maailmassa teollisuuden osuus tuotannosta on nykyään koko maailma 17%. Suomi on sinisellä. Eli Suomi on tällainen keskiväräinen teollisuusmaa. Kiinassakin näette, että 70-luvulta saakka teollisuuden BKT-osuus on alentunut. Se on tosi vielä 30%. Mutta tämähän kertoo, että palvelut on nyt se, johon Kiinankin vaurastuminen enemmän perustuu kuin teollisuus, koska ei maatalouskaan siellä ole kasvanut. Eli me ollaan nyt käymässä sellaista samanlaista murrosta teollisuuden osalta, kun aikanaan 150 vuotta sitten käytiin maatalouden osalta, kun 80% suomalaiset sai elantonsa maataloudesta. Nyt enää se on noin 5% ehkä vähän alle. Niin teollisuudelle tulee käymään samoin. No mitkä alat kasvaa palvelualat? Ja tässä on ottanut esimerkkinä vaikkapa terveysmenojen osuus BKT, niin ne kasvaa. Tämä on aika helppo selittää, että vaikka talous syntyy ideoista, talouskasvu syntyy ideoista, niin jotkut ideat on tärkeämpiä kuin toiset. Eikö niin? Onhan teollisuuteen liittyvät ideat meille vielä tärkeitä. Onhan autot tärkeitä, eikö niin, ja monet muut. Mutta kun meillä niitä on jo tarpeeksi, niin ei me nyt hirveästi enempää rahaa haluta käyttää. Niin, kun teollisuusautojen hinta laskee, me ostaan ehkä autoja vielä enemmän, mutta ei kovin paljon enemmän. Tai kun puhelimen hinta laskee, niin saattaa vaihtaa puhelin, mutta ei yhtä innokkaasti kuin joskus aikaisemmin. Meillä niitä nyt on jo aika paljon. Jostakin tulee sitten kuitenkin, vaikka me on kuinka rikkaita, niin jostakin tulee pulaa loppujen lopuksi niin kuin meillä kuluttajina. Mistä? Elämästä, eikö niin? Se on aito, niukka tuote, jossain vaiheessa loppuu. Ja vaurastumisen myötä me ollaan enemmän ja enemmän valmiita käyttämään sitten rahaa terveyteen ja kaikkeen tämmöiseen, jotka ylläpitää toiminnot, jotka ylläpitää terveyttä. Nyt niiden osuus meidän kaikkien kulutuksesta kasvaa, niin kuin tämä näyttää. Ja tämä pätee moniin muihinkin palveluihin. Palvelusta tulee arvokkaita, niiden hinta laskee, me ostaa enemmän ja paljon enemmän.
Sen takia tämä muutos tulee olemaan täältä, tehdasteollisuutta niin aika raju kohti palveluita. Ja tämä on nyt sitten se, että Suomi on vähän esimerkiksi Ruotsia jäljessä tässä siirtymässä, vaikka teollisuuden BKT-osuus on suunnilleen sama, niin kun me katsotaan monien palvelualojen osuutta kansantuotteesta, niin me tullaan Ruotsia ehkä tuollainen 10 vuotta perässä. Et me ei olla ihan yhtä hyvin nyt onnistuttu muuttumaan teollisesta taloudesta palvelutaloudeksi kuin Ruotsi on. Ja se on viime kädessä selitys sille, että miksi Ruotsi on viimeiset 10 vuotta pärjännyt paremmin kuin me, että kaikki se meitä parempi talouskasvu on tullut tietyiltä palvelualoilta, tietointensiivisiltä, semmoiset palvelualoilta, jotka käyttää paljon tietoa tai tuottaa tietoa tuotteena. Ja tästä syystä mun mielestä, kun te pohditte terveys-sosiaalipalveluja, niin nämä asiat on tosi tärkeitä niin kuin meidän paitsi suoran hyvinvoinnin kannalta, niin myös sitten tämän talouskasvun kannalta. No mistä niitä uusia ideoita nyt sitten saa? Kaikki olette lukeneet, että tekoäly tuottaa niitä ja muuta vastaavaa. No sen ilmiön takana on tämmöinen Mooren laki, mikä nyt vaan tarkoittaa, että tämmöisten laitteiden, PC-iden, matkapuhelimien, älypuhelimien muiden, niin laskentakapasiteetti kaksinkertaistuu 2 vuoden välein. Se on tekninen ominaisuus, joka tulee transistorien koon pienenemisestä, ja sitten kun niitä voi tietokoneessa laittaa enemmän, kun näiden valmistuskustannukset ei nyt riipu siitä, kuinka paljon siellä on transistoria, niin niiden hinta puolittuu. Siis laskentakapasiteetin hinta puolittuu aina 2 vuoden välein, mikä tietää nyt siitä, että kuinka samalla hinnalla nykyään saa paljon paremman puhelimen kuin sai 2 vuotta sitten. Ja digitalisaatio nyt on sitä, että kaikki informaatio muutetaan vain digitaaliseen muotoon bitteenä. Ja dataa syntyy, joku on laskenut, tämmöinen 10-18 tavua päivässä, en mä tiedä kuinka suuri luku se on. Mutta data on kaikki, se vaikka Google-haku on dataa. Ja sitä on vaikka kuinka paljon. No kysymys on sitten se, että mitä siitä datasta saa tietoa, jonka voi käyttää talouskasvun ja hyvinvoinnin eteen. Mutta tämä laskentatehon kasvu, täältä datan kasvu, niin tarkoittaa sitten sitä, että tämä tekoäly määriteltynä niin, että tekoäly on semmoinen, joka osaa niin kuin ihmisten, kone, joka osaa jäljitellä ihmisten älykkäitä toimintoja. Ja ehkä tämä kuvio selittää paremmin. Tässä on punainen käyrä, joka kuvaa niin kuin supertietokoneen, tosi hyvän tietokoneen laskentakapasiteettia. Ja otetaan täältä vaikka hiiri, tuossa noin hiiren kuva. Niin tämä tarkoittaa sitä, että nyt parhaimpien tietokoneiden laskentakapasiteetti vastaa hiiren aivoja. Ei ehkä vielä kovin suuri uhka meille. Mutta ihan piakkoin on arvioitu, että parhaat tietokoneet pystyy samaan kuin ihmisen aivot. Laskennassa. Ja tämä on, kun puhutaan teknologian singulariteetista ja supertekoälyn synnystä, niin se vähän epäselvää, että onko se 2030-luvulla vai minä vuonna. Mutta jos kehitys jatkuu, niin piakkoin sitten supertietokoneen laskentakapasiteetti ylittää kaikkien ihmisten aivojen yhteenlasketun kapasiteetin. Mikä on nyt sitten niiden spekulaatioiden takana, että robotit tulee ja vei meiltä kaiken työt ja palkat. No, totta tai tarua. Tekoälytutkijat, tuossa on hauska kirja, Antti Meriluodolta tuli tuossa tammikuussa, ei ole kovin pitkään 100 sivua, jos haluatte niin kuin tämmöisen pikakatsauksen siihen, että mitä tekoäly on, niin kannattaa lukea. Siellä muun muassa, siellä on kyllä tämmöinen haastateltu ihmisiä tai viitattu tutkimukseen, jossa tekoälyn tutkijoilta kysytään, että milloin tekoäly on parempi kuin ihmiset. Ja tässä on nyt vuosia, ovat ihmisiä parempia kirurgeja 2053, eli yli 50% todennäköisillä 2053. No näihin voi suhtautua miten haluaa, mutta kertoohan nyt suunnasta, että jotakin mielenkiintoista on tapahtumassa. Risto Siilasmaalla Nokian puheenjohtajalla on erinomainen luento YouTubessa. Kannattaa kaikkien, jotka niin kuin miettii, että onko oman terveydenhuollon tai sosiaalitoimen kannalta, onko tämä tekoäly jotenkin semmoinen, että sitten kannattaisi perehtyä.
niin kannattaa vilkaista toi, kuunnella toi Siilasmaan luento, se on tunnin mittainen, mutta se on aika hyvä. Se on niin kuin, kertoo, että mikä, miten nyt oman liiketoiminnan kannalta miettiä, että onko tämä tekoäly jotenkin semmoinen, josta voisi olla nyt apua tai joka voisi olla ongelma meidän toiminnoille. Mutta miten tietotekniikka nyt muuttaa työtä? Tämä on teille tuttu asia. Kaikki tehdään tietointensiivistä työstä. Jokainen omasta työstään pystyy tunnistamaan nämä, että Matti Lehdeltä lainattu Kalvo, tietoennattorin entinen toimitusjohtaja. Osa menee päätelaitteelle, osa menee asiakkaille, eikö niin, että asiakkaat itse tekee sitä työtä. Osa menee halpatöihin, halpamaihin, mutta sitten se lähellä asiakasta tuotettava kohtaamispalvelu, vaikkapa terveydenhuollossa, sosiaalitoimessa, vaikka minulla opettamisessa, niin eihän se mihinkään katoa. Sehän jopa lisääntyy. Nyt me voidaan panna koneet tekemään tämä rutiinityö. Eli kysymys on työnjaosta. Kansantaloustieteen ensimmäinen oppi, kun sitä lukee, on, että jokaisen kannattaa keskittyä siihen, mitä parhaiten osaa. Eikö niin? No ihmiset osaa varmaan parhaiten toimia ihmisten parissa. Ja ehkä huonommin kuin koneet niin datan keräämisessä tai analysoissa. Näin ollen niin koneelle kannattaa panna kaikki nämä rutiinilaskentahommat. Ja sitten ihmisen keskittyä siihen, missä ihmistä tarvitaan. Ja tämä on nyt se suuri muutosvoima tällä hetkellä. Ilman tekoälyäkin. Jos tätä osaa organisaatiossa oikein hyödyntää, niin menestyy. No, me tiedetään, että taloustieteen tutkimuksista, että minkä tyyppinen työ on vähentynyt, minkä tyyppinen on kasvanut. Perinteinen toimistotyö vaikkapa ja tehdastyö on vähentynyt kyllä. Sitten tämmöinen johtaminen, analysointi, asiantuntijatyö, opetus, luova toiminta, ihmisten parissa toimiminen lisääntyy kaiken aikaa. Eli kun ne koneet tuottaa dataa, mutta datahan ei ole tietoa, me tarvitaan ihmisiä vielä muuttamaan se datatiedoksi. Sen takia itse asiassa nyt lisääntyy se työ, joka tukee näiden laitteiden tuottamaa informaatiota, sen hyödyntämistä. Ja jossakin on sitten laskettu, että kuinka suuri osuus työpaikoista sitten saattaa tässä kadota, mutta ei näet kovin suuria, 7%, alle 10% työpaikoista ehkä tämän mukaan, mutta uusia syntyy sitten koko ajan eri alueille. Ja se, mitä me tiedetään nyt noin talouden lukujen perusteella, että ketkä hyötyy tästä automatisaatiosta, siitä, että ihmistyötä korvataan koneella, olkoon se vaikka nyt teolliset koneet tai tietokoneet, niin pääomatuloa saavat ihmiset voittaa, siis robottien omistajat, tietokoneiden omistajat. Se näkyy tässä kuviossa niin, että tämä on palkkojen osuus kansantulosta. Se joskus meillä oli 80, nyt se on alle 70. Tämä trendi on aleneva. Eli palkansaajat häviää, pääomatuloa saavat voittaa. Mutta mielenkiintoista, kun katsoo sitten palkansaajien sisällä, niin siellä kaikkein eniten häviää tämä, joka on peruskoulutuksen varassa, korkeasti koulutetut, korkea-asteen tutkinnon suorittaneet, on itse asiassa kaiken aikaa voittaneet. Eli he ovat kasvattaneet kakkua tästä palkkasummasta, joka kokonaisuutena suhteessa tuloon on pienentynyt, mutta erityisesti se on pienentynyt vähän koulutettujen ihmisten kustannuksella. Eli tämä on se muutos, että ei ne koneet meidän korkeasti koulutettujen ihmisten töitä vie ne lisää. Ja kun puhutaan siitä, että työ polarisoituu, niin käytännössä tarkoittaa sitä, että kun teollisuudesta polarisoituminen on sitä, että syntyy korkean palkan työpaikkoja ja matalan palkan työpaikkoja, eli sitten keskivälistä työpaikat ehkä katoaisi, niin käytännössä tarkoittaa sitä, kun teollisuudesta siirtyy työtä palvelualoilla, niin palvelualoja on kahdenlaisia. On semmoisia, joissa koulutus ja palkkataso on korkea, ja on semmoisia, joissa koulutus ja palkkataso on matala. Esimerkkinä nyt korkean koulutuksen toimialasta on tuolla koulutus ja rahoitus ja vakuutus, siis pankkitoiminta, terveys- ja sosiaalipalvelut. Ihmiset on keskimäärin paremmin koulutettuja kuin koko kansantaloudessa on. Niitä alhaisen palkan palvelutoimialoja on sitten majoitus- ja ravitsemistoiminta, kuljetusvarastointi, kauppa, tämän tyyppiset toiminnot. Eli kun työtä siirtyy teollisuudesta palvelualoille, niin osa tulee tänne korkean palkkatason aloille ja osa sitten tänne matalan palkkatason aloille. Ja sen takia tämä niin kun polarisoituu ehkä tämä palkka
kehitys. Digitaalisessa taloudessa on sitten sellainen erikoinen piirre, jota teollisessa taloudessa ei ole. Eli digitaalisia tuotteita, palveluja kulutetaan, käytetään paljon alustoilla. Ajatelkaa Facebookia vaikka. Mitä on Facebook? Se on alusta. Me käyttäjät ollaan Facebookin käyttäjiä. Sillä alustalla ei ole paljon sisällöntuotantoa. Sinne tuottaa sisältöä erilaiset palvelutuottajat tai matkapuhelimen käyttöjärjestelmät. Apple, Windows, Android, niin meillä on paljon yrityksiä, jotka tuottaa palveluja meidän puhelimiin. Ja nyt näillä alustoilla on semmoinen piirre, että mitä enemmän siellä on palveluita tarjolla, sitä houkuttelevammaksi tulee ryhtyä alustalle käyttäjäksi. Mitä enemmän siellä on käyttäjiä, sitä houkuttelevammaksi tulee tuottaa palveluja sinne. Ja nyt kun ne on digitaalisia, digitaalinen tuote on siitä erilainen kuin fyysinen tuote, että yksi kappale riittää kaikille maailmassa. Kun tehdään yksi kappale digitaalisesti ja pannaan se nettiin, niin jokainen voi kuluttaa sen. Mutta leipää ei voi suoda kuin yksi ihminen sen oman leipänsä. Autollakaan ei voi ajaa monta ihmistä samanaikaisesti. Mutta digitaalisia tuotteita voi käyttää vaikka kuinka moni yhtä aikaa. Näin ollen Facebookia voi käyttää vaikka kaikki maailman ihmiset ja 2 miljardia jo käyttääkin. Eli nyt sitten digitaalinen talous keskittyy tällaisille suurille alustoille. Ei rakennettakaan nyt pieniä alustoja Hämeenlinnaan ja Helsinkiin, niin kuin verkatehtaita rakennettiin aikanaan, vaan yksi palvelualusta jonnekin, missä se on, Piilaaksossa tai missä lienee. Ja tämä on nyt sitten se, joka on semmoinen aika mielenkiintoinen piirre, että nämä toiminnot, tulot keskittyy aika paljon näille alustoille, niiden omistajille, ja sitä kautta uhkaa nyt tämmöistä perinteistä teollista mallia, että miten Suomi rikastui, oli, että paperitehdas joka kuntaan hiottiin puuta paperiksi. Sitä reseptiä voitiin monistaa joka kunnassa, mutta ei joka kuntaan tarvita omaa Facebookia. Ja tämä on se niin kuin hirveän eriarvoistava piirre tällä hetkellä tässä. Että se tasaisen tulojaon malli on ehkä uhattuna tätä kautta paljolti. Mutta tämä meidän julkinen sektori on aika suuri tietotekniikan käyttäjä. Jos me katsomme, missä Suomen tietokoneet on. Eli tämä on tietotekniikkapääomakanta, eli tietokoneet, tietoliikennelaitteet, ohjelmistot, julkinen sektori. 10% tietokoneista on julkisella sektorilla. Muita ovat kauppa, informaatio ja viestintä, tehdasteollisuus. Eli tämä nyt kertoo vain sitä, että jos digitalisaatio on muutosvoima, niin julkinen sektori on aika suuri tietotekniikan käyttäjä. Ja onhan julkisella sektorilla näitä alustoja nyt. Suomi.fi. Kanta.fi on järjestelmiä, jotka on teille tuttuja. Kovin hyvin niitä nyt ei vielä kansalaiset tunne, mikä tuli ilmi tilastokeskuksen kyselystä, mutta eiköhän ne tutuksi tule nyt kun ymmärretään niiden arvo. Terveydenhuolto on niin kuin tärkeä toimiala digitalisaation tietotekniikan hyödyntäjänä, mutta te ehkä tiedätte ehkä paremmin kuin minä, että aika vaikea on ollut saada niin kuin tietotekniikasta hyötyjä terveydenhuollossa. Ja voitte varmaan kertoa monia tietotekniikkaprojekteja, jotka on ollut kalliita ja menneet pieleen. Se tulee siitä, että terveydenhuollossa on monta toimijaa. Asiakkaat, palvelujen tarjoajat, palvelujen rahoittajat. Asiakkaat hyötyy kaikkein eniten uudesta teknologiasta, mutta on kaikkein vähiten vaikutusvaltaa siihen, mitä tehdään, eikö niin? Eli jos mä ajattelen omaa rooliani sote-uudistuksessa, niin ei ole mitään sanomista siihen. Olemme ehkä kuitenkin niitä hyötyjiä siinä. Palvelujen tarjoajien toimintatavat riippuu rahoitusjärjestelmästä. Asiakkaan tarpeet on erilaisia. Me on kroonisia sairauksia, erilaisia diabetes, sydänvaivat, muut. Pankkipalvelut on kaikki samanlaisia. Niitä on helppo digitoida. Terveydenhuolto on aika vaikea digitoida. Tietotekniikan kustannushyötyjä on aika vaikea näyttää, kuten tässä on maailman vaikka kuinka paljon tutkimusta siitä, että niin kuin mitkä on tietotekniikan kustannushyödyt terveydenhuollossa. Hirveän vaikea näyttää toteen. Sähköinen potilastietojärjestelmä on vaikuttavuuden kannalta tosi hyvä, tärkeä. Ja sitten tämä, joka nyt tuli konkreettisesti esiin, kun Facebookin kautta sitten vuoti niitä tietoja Amerikan presidentinvaaleihin, niin nämä alustat kerää meistä hirveän määrän tietoja, myös meidän terveyteen liittyviä tietoja. Ja nyt ne tulevat yksityisterveyden
palvelujen tuottajat saattaa olla nimeltään Google tai Facebook tai muut vastaavat. Ja sitten ne tietää, pystyy päättelemään meidän geeniperimän vaikkapa, ja se uhkaa kyllä vakuutusmarkkinoita, että mitä enemmän tietoa, sitä huonommin vakuutusmarkkinat toimii. Eli palovakuutus toimii hyvin, koska meillä on jokaisen kodin palamisen todennäköisyys on suurin edes sama, mutta terveys- ja sairausvakuutusjärjestelmä toimii huonosti silloin, jos me tiedetään, että mikä meidän kunkin geeniperimä on. Aika vaikea sitten järjestää vakuutusjärjestelmää. Eli tämä toimii, tämä digitalisaatio myös niin kuin ongelmana tässä. Mutta viimeinen kalvo, miten voitaisiin uudistaa menestymisen resepti, niin nyt talous kasvaa uusista ideoista, jotka syntyy digitalisaatiosta ja tekoälystä. Tarvitaan toimia, jotka edistää uusien teknologioiden käyttöönottoa. Nythän me leikataan koulutuksesta, tutkimus- ja kehittämistoimista. Että jos halutaan suomalaiset pitää onnellisena, niin kyllä se trendi pitää kääntää. Me tarvitaan markkinoiden ja julkisen talouden keskinäisen työn ja on uutta arviointia. Ja tämä on suuri mahdollisuus myös julkisella sektorilla uudistaa tämä onnellisuuden resepti. Kiitos. Kiitoksia Matti Pohjolalle. Mä luulen, että kysymyksille ja kommenteille olisi nyt tässä kovasti tarvetta, mutta tehdään sillä tavalla, että käydään nämä kommenttipuheenvuorot nyt läpi ja pidätelkää sen aikaa. Ja toivotaankin, että Kaisa Kotakorpi ottaa tilanteen haltuunsa tässä saman tien. No niin, kuuluuko? Onko mikki päällä? Joo, okei, hyvä. Joo, eli Matilla oli hyvä puheenvuoro, paljon asiaa. Kiitos Matti hyvästä puheenvuorosta. Mulla on tässä oikeastaan muutamia asioita, vaan en tietenkään voi ihan kaikkea kommentoida. Nostan esiin muutamia huomioita ja osin vähän samankaltaisia, ettei välttämättä hirveätä erimielisyyttä saada kommenteissa aikaiseksi. Muutamia havaintoja talouskasvusta, hyvinvointivaltiosta ja sitten vähän terveydenhuollon suuntaan. Eli puhutaan ensin vähän tästä hyvinvointivaltion ja talouskasvun välisestä yhteydestä. Matilla oli siitä hyviä kuvia, mulla on tässä vaan suusanallista tekstiä samasta aiheesta. Eli usein tosiaan julkisessa keskustelussa, politiikkakeskustelussa puhutaan siitä, että hyvinvointivaltio ja talouskasvu on jotenkin toistensa kanssa vähän niin kuin ristiriidassa ja että Suomen julkinen sektori on liian suuri. Suuria, että on selvää, että sitä täytyy pienentää, muuten niin kuin meidän talouden käy huonosti. Mutta se perustuu tietysti tähän, että esimerkiksi siihen, että jos meillä on hyvät palvelut, meillä on korkea verotus, ja taas sitten verotuksella ja korkeilla etuuksilla on haitallisia kannustinvaikutuksia esimerkiksi työntekoon. Eli tästä ne ongelmat niin kuin lähtee. Mutta sitten jos me katsotaan tutkimuskirjallisuutta, eli mä oon talouspolitiikan arviointineuvostossa, me katsottiin tätä kirjallisuutta muutama vuosi sitten, niin sieltä ei ole löydettävissä mitään sellaista niin kuin totuutta, että mikä olisi talouskasvun kannalta paras julkisen sektorin koko. Että ei voida niin kuin sanoa, että nyt meillä on tietyt julkiset menot per PKT, niin tämä on nyt liian suuri julkinen sektori esimerkiksi, taikka että ne pitäisi alentaa jollekin tietylle tasolle, jotta meidän talous voisi voida hyvin. Eli tällainen niin kuin julkisten menojen katsominen pelkästään, se on hirveän huono mittari tämän julkisen sektorin aiheuttamalle niin kuin rasitteelle taloudessa, tälle verotuksen aiheuttamalle niin kuin vääristymälle. Eli se mikä on paljon tärkeämpää on se, että minkälaisia menoja julkisella sektorilla on ja miten ne rahoitetaan. Eli tällä julkisen sektorin rakenteella on paljon suurempi merkitys tai vähintään yhtä suuri merkitys kuin sillä varsinaisella sen julkisen sektorin koolla. Eli tehdäänkö oikeita asioita ja rahoitetaanko se oikealla tavalla, ettei turhaan puututa markkinatalouden toimintaan semmoisissa kohdissa, missä markkinatalous toimii hyvin, mutta sitten tehdään sellaisia asioita, missä markkinatalous ei toimikaan yhtä hyvin. Eli tuossa lopussa esimerkiksi Matti mainitsi nämä niin kuin koulutuksen yhtenä tällaisena asiana, että se voidaan nostaa tämmöiseksi esimerkiksi siitä, että koulutusleikkaukset varmaan on sellaisia,
sellaisia, jotka, jossa niin kuin koulutusmenot olisi talouskasvun kannalta hyödyllisiä, jolloin niin kuin julkisen sektorin pienentäminen siellä kohtaa ei välttämättä ole kovin hyödyllistä tai todennäköisesti on haitallista talouskasvun kannalta. No, yksi hyvä esimerkki on sitten nämä tämmöiset niin kuin työssäkäyntiä tukevat palvelut, jotka on ollut pohjoismaisessa mallissa keskeisiä. Esimerkiksi hyvälaatuinen huokee päivähoito on sellainen, johon toisaalta käytetään julkista rahaa, mutta sitten se toisaalta edistää työssäkäyntiä. Eli silloin nämä itse asiassa kulkee niin kuin käsi kädessä. Tässä on yksi tällainen kuva, missä on näitä, täällä on nyt jotenkin mitattuna tällaiset niin kuin työllisyyttä tukeviin palveluihin käytetty rahamäärä eri maissa. Ja sitten toisaalta niin kuin työllisyysaste, niin nähdään, että täällä on nyt sitten taas kuuluisa, samalla lailla kuin näissä Matin kuvissa, niin Pohjoismaat on täällä sellaisia, jotka käyttää paljon rahaa näihin työllisyyttä tukeviin palveluihin, esimerkiksi vaikka päivähoitoon tai joihinkin tämmöisiin tukiin, jotka edistää työllistymistä, kun taas ja sitten samalla työllisyysastekin on korkea. Eli korkea veroaste voi oikeastaan olla vähemmän vääristävä taikka luoda sitä työllisyyttä ja talouskasvua tällaisissa tilanteissa, kun ne rahat käytetään järkevästi. Suomi on täällä sitten vähän lähempänä näitä muita maita tässä vertailussa. Okei, sitten mennään tähän terveydenhuoltoon. Eli tässä aikaisemmin nyt puhuttiin siitä, että ei ole niin kuin yhtä oikeaa julkisen sektorin kokoa talouskasvun kannalta, vaan pitäisi tehdä niitä oikeita asioita. Ja nyt sitten varmaankin terveydenhuolto on hyvä esimerkki tällaisesta oikeasta asiasta, mihinkä julkisen sektorin on hyvä panostaa. Eli on aika selvää, että terveydenhuollon on hyvä olla merkittävältä määrin julkisesti rahoitettu. Eli tietysti terveys on ihmisen hyvinvoinnin kannalta hyvin keskeistä, joten terveysvakuutus on hyvin keskeinen ja yksityiset markkinat sitten on hyvät syyt olettaa ja myös tutkimustuloksia siitä, että yksityiset markkinat ei tuota tällaista terveysvakuutusta tehokkaasti, se on joko kallista tai sitten jotkut henkilöt voi jäädä kokonaan ilman sitä yksityistä vakuutusta. Siellä on monenlaisia markkinoiden syitä, että markkinat epäonnistuu, jolloin silloin se julkinen rahoitus terveydenhuollolle on perusteltua. Tämä nyt ei tietenkään vielä kerro mitään siitä, että mikä sen rahoituksen oikea taso on, mutta kuitenkin tämä perusperiaatteena on selkeä. No, ja se ei myöskään sit vielä kerro siitä, että kenenkä pitäisi tuottaa ne palvelut. Julkinen sektori rahoittaa, mutta se ei vielä sano sitä, että kenenkä pitäisi ne tuottaa. Ja tässäkin sitten, että se voi olla yksityinenkin yritys yhtä lailla, joka tuottaa niitä julkisesti rahoitettuja palveluita. Mutta myös sit tuotannossa on hyvät syyt olettaa, että puhdas markkinaratkaisu ei ole tehokas. Eli tähän vakuutusmarkkinoiden onnistumiseen liittyy informaatio-ongelmat, kun ei nähdä sitä, mikä on kunkin ihmisen sairastumisriski. Siihen liittyy se vakuutusmarkkinoiden epäonnistuminen. Täällä on toisenlainen informaatio-ongelma tällä tuotantopuolella. On se, että laatua on vaikea havaita. Mä ajattelisin näin, että laatu terveydenhuollossa tarkoittaa sitä, että saadaan aina just täsmälleen oikea hoito ja oikea määrä hoitoa kuhunkin vaivaan. Ja sen taas tietää vain asiantuntija, eli lääkäri, eli asiakkaana mun on sitä vaikea tietää, jolloin voi olla sitten riski, jos kannusteet on vääränlaiset, että joko tulee liian vähän laatua tuotettua tällaisessa puhtaassa markkinaratkaisussa, tai sitten tuotetaan liikaa joitain hoitoja, mikä sekään ei ole taas sitten hyvä asia. Ja jos katsotaan nyt tutkimustuloksia, se on hyvin hajanaista tämä, että kumpi nyt sitten tuottaa parempaa laatua, enemmän laatua pienemmällä rahalla, julkinen vai yksityinen tuotanto terveydenhuollossa. Siitä ei pystynyt mitään yhtä totuutta sanomaan. No sitten sote-uudistuksessa nyt sitten, jos mennään siihen suuntaan, tähän päivän politiikkaan, niin tosiaan niin julkiset sote-menojen on nyt tarkoitus sitten laskea hyvin paljon. Eli tämä 3 miljardin säästötavoite tässä sote-uudistuksessa on hyvin suuri. Tällä hetkellä käytetään mitä ajatellaan tässä valinnanvapausmallissa, sote-keskukset, niin tällä hetkellä käytetään noin 1,9 miljardia, muistaakseni jo 2 miljardin luokkaa. No, se on tietysti huono vertailukohta, täytyy vertailla tähän soten kokonaismenoihin 2029, mutta siitäkin summasta on hyvin aika iso osuus, tämä 3 miljardia. Ja ajatus myös on se, Matilla kasvamaan, kun talous kasvaa, niin nyt olisi tarkoitus kääntää laskuun tässä yhteydessä. Eli tässä on nyt
mikä on arvioitu sote-menojen perusura, jos ei mitään tehdä, ja tässä on sitten maakuntien rahoituslain mukainen ura, se on määritelty siinä vaan 2029 asti, mutta tosiaan se BKT-osuus on tarkoitus kääntää laskuun, jos käytetään näitä tämän somemallin parametreja, mitä ministeriöissä käytetään näiden sote-menojen arviointiin. Ja sitten 2029 jälkeen, siitähän nyt ei ole tässä laissa vielä määritelty, sitten tässä on hahmoteltu erilaisia skenaarioita, miten se voisi mennä sen jälkeen, mutta joka tapauksessa se on hyvin tiukka se tavoite. Ja taustallahan tässä on nyt luottamus siihen, tai yksi keskeinen ajatus on se, että on luottamus siihen, että tämä yksityisen kilpailun lisääminen tehostaa tuotantoa merkittävästi, jolloin sitten se ei olisi niin paha asia, että sitä rahoitusta vähennetään, koska jos sitten tuotanto tehostuu, saadaan tuottavuushyötyjä, niin voidaan sitten tuottaa samalla rahalla hyviä palveluita edelleen. Mutta tähän nyt liittyy tämä koko pitkä jupina tässä, tähän asti liittyy tähän asiaan, että no onko se kilpailu sitten, takaako se tehokkaan lopputuloksen terveydenhuollossa, on yksi kysymys. Ja sitten oikeastaan siitä edeltävä kysymys vielä se, että syntyykö sitä kilpailua monilla alueilla, markkinat on aika pienet, sinne ei kovin montaa yritystä välttämättä mahdu. No hallinnon keskittäminen on toinen asia, mistä niitä säästöjä voi syntyä. Voidaan siitä puhua ehkä keskustelussa, jos se nousee esiin. Mutta ja sitten kaksi sanaa vielä tästä teknologiasta. No tämä on nyt ehkä vähän liian raflaava tämä, että onko siitä nyt soten pelastajaksi, mutta tämä liittyy nyt tähän, että jos huoli on se, että menot tuppaa oikeastaan kasvamaan ja nyt niitä pitäisi aika paljon leikata, niin että olisiko tämä teknologian kehitys nyt sellainen, joka ratkaisee aukottomasti tämän ongelman, että jos on vaikka ongelma siinä, että markkinoille ei mahu montaa yritystä, kun yritykset, sote-keskukset on aika isoja, niin jos onkin sitten niin, että tällainen digipalveluiden kehitys ratkaisisi tämän ongelman, että ei olisikaan enää fyysisiä terveyskeskuksia, vaan olisi näitä kännykäsovelluksia ja sitä kautta muuttuisi markkinarakenne ja palvelut muuttuisi tehokkaammaksi. No Matilla oli tästä hyvä kalvo siitä, että ei ole välttämättä suoraviivasta. Mä en ole sinänsä tämän digisoten asiantuntija, että mä en siihen nyt mene enempää. Mutta sitten on toisaalta myös just näitä, nämäkin on tässä nyt jo toistunut näitä, että toisaalta talouskasvu yleensä kasvattaa sote-menoja ja niiden BKT-osuutta, että okei, terveydenhuollon kysyntä kasvaa, kun tulot kasvaa, eli on näitä toiseen suuntaan meneviä voimia tässä teknologian ja kehityksen ja talouskasvun, talouden kasvaessa, niin tulee toisen suuntaisia paineita näihin terveysmenoihin. Ja sitten tämä, että kun tietysti teknologian kehittyessä, niin voidaan parantaa yhä enemmän, tulee niin kuin yhä hienompia teknologioita, joilla voidaan parantaa yhä vaikeampia sairauksia, niin voi olla vaikea niin kuin sitten sanoa ihmisille, että no ei me nyt, että tätä sairautta nyt ei sitten parannetakaan, vaikka se olisi mahdollista. Että sitäkin teknologian kehityksen kautta niin kuin tällaisten kysymysten myötä niin kuin saattaa sitten nämä terveysmenot kasvaa. Ja tietysti sote-uudistuksessa ja valinnanvapauden toteuttamisessa niin tietysti tarvitaan mittavia IT-investointeja, jotka lisää ainakin alkuvaiheessa kustannuksia. Okei, mutta sitten ihan yhteenvetona vaan tähän, niin. Eli todettiin, että ei ole yhtä oikeaa koko hyvinvointivaltiolle ja julkiselle sektorille. Kyseessä on oikeastaan poliittinen valinta, että me voidaan valita, meillä on jokut arvot, me voidaan valita kattavammat tai suppeimmat palvelut ja talous voi voida hyvin, ja erityisesti nyt ehkä ajattelen niin päin, että vaikka se hyvinvointivaltio olisi kattava, mittava, niin silti talous voi voida hyvin, ja nämä Matin graafit hyvin puhuu sen puolesta, että tällainen voi hyvin pitää paikkansa. Ja tosiaan on sitten jotain palveluita, joiden tarjonnassa ja tuotannossa markkinat ei tuota tehokasta lopputulosta, ja erityisesti terveydenhuolto olisi silloin sit keskeinen esimerkki näistä, missä julkisen sektorin rooli voi olla aika mittava. Ja silloin tässä sote-uudistuksen yhteydessä olisi hyvä arvioida ehkä vielä tarkemmin se, että ei sokeasti luoteta siihen, että kun markkinoita avataan ja markkinoiden osuutta lisätään, että se on nyt sitten varmasti tuottaa näitä tuottavuushyötyjä, mitä toivotaan. Ja no kuitenkin sitten tässä nyt täytyy se lopuksi todeta, että ei kuulosta aivan kummalliselta taloustieteilijän suusta tämä, että tietenkin se tiedetään, että julkiset menot ja tulot ei ole tasapainossa pitkällä aikavälillä, että jotain täytyy tehdä, mutta tähän ei kans suoraan tarkoita julkisen sektorin koon pienentymistä, vaan se tarkoittaa vain sitä, että joko menoja pitää pienentää tai tuloja pitää lisätä tai joku,
joku balanssi niiden välillä. Eli tässä nyt sitten ajattelen niin, ja talouspolitiikan arviointineuvosto on ottanut tähän kantaa, että sote-uudistuksen varaan on ehkä nyt sitten laskettu liikaa tämän tulojen ja menojen tasapainottamisen tässä tasapainottamisessa. Ja tämä kestävyysvajeen umpikurominen ei sinänsä niin kuin riitä tämän politiikan perusteluksi, koska sehän voitaisiin kattaa hyvin monella tavalla, vaan tarvitaan niin kuin joku perustelu, että miksi se on juuri tämä 3 miljardia juuri täältä sotesta, se, että miksi se pitää sieltä ottaa, että miten on päädytty just tähän säästötavoitteeseen, ja pitäisikö se perustella kuitenkin huolellisemmin, että juuri sotesta pitää säästää 3 miljardia. Ja sitten just tämä, että jos se kilpailu ei toimi, niin mitä kautta ne säästöt syntyy. Ja tässä mä oon puhunut nyt pelkästään kustannuksista, mutta oikeasti mä oon huolissani laadusta. Eli jos suunnitelluista säästöistä pidetään kiinni, mutta ei oikein tiedetä, miten se tuottavuus paranisi, niin sitten sittenhän se näkyy huonompana laatuna. Ja tämä on nyt vielä loppukaneettina täällä oma huoleni sote-uudistukseen liittyen, että riskit on tietysti suuret. Ja monelta osin tämmöinen markkinoiden mittava avaaminen on peruuttamaton toimenpide, niin sitten olisi hyvä punnita näitä esimerkiksi tätä julkisen ja yksityisen roolia vielä vähän tarkemmin ja miettiä, että mitä kautta päästään varmimmin hyvään lopputulokseen. Tässä oli nämä minun kommentit. Joo, kiitos Kaisa Kotta. Ihan kaikkiin kysymyksiin ei tullut vastausta, niin jää vielä Mikko Spolanderillekin tilaa tässä, että ole hyvä. Hyvä, joo. Vuonna 1986 tähän aikaan mä luin kauppakorkeakoulun pääsykokeisiin kansantaloustieteen oppikirjaa. Siinä ensimmäisen sivun sanottiin, että talous on valintoja rajattomien tarpeiden ja niukkojen resurssien asettamissa puitteissa siten, että niitä valintoja ohjaa näiden erilaisten vaihtoehtojen keskinäiset hinnat. Se oli siis ensimmäisen oppikirjan ensimmäisen sivun. Nyt sitten 32 vuotta on mennyt ja itse asiassa tämän ensimmäisen ikään kuin asetelman ymmärtämisen kanssa olen tehnyt töitä. Ja tämä mun show perustuu myös aika pitkälti siihen. Mennään ikään kuin takaisin siihen fundamentteihin, mitä se on se julkinen taloudenpito tässä talouden asettamissa puitteissa. Mulla on tasan 3 kuvioa. Aloitetaan tästä. Matti Pohjola esitti jo talouden kasvun pitkän aikavälin näkymä. Mulla on tässä talouden kasvu vuodesta 50 vuoteen 2030, tai itse asiassa 2040, eli vuosikymmenten kasvun keskiarvot 90 vuodelta. Ja tämä viimeinen ennusteosa, joka on tuossa tuollaisella harmaalla, on meidän pitkän aikavälin kasvuskenaario, meidän ikään kuin kestävyysskenaario, johon tässäkin viitattiin, kestävyyslaskelmiin. Tästä näkee hyvin sen, että kuinka talouden kasvu on hidastunut. Miksi tämä on tärkeää? Miksi tämä on nyt tärkeää, että miksi meidän pitää miettiä sitä, että mitä ihmettä tämä tarkoittaa, että tällä hetkellä talouden kasvu keskimäärin vuosikymmenessä on tuommoista prosentin luokkaa ja myöskin jatkossa tulee olemaan prosentin puolentoista haarukas. Talous on siis työtä ja tuottavuutta. Niiden kautta syntyy talouteen tuloja, joita ihmiset käyttää erilaisia näiden valintojen perusteella. Ne kuluttaa tai ne investoi, ne ostaa asuntoja, matkustaa ulkomaille ja näin poispäin. Tämä tuotannon kautta syntyvät tulot ja tulojen käyttö on julkisen talouden rahoituspohja. Julkiseen talouteen ei synny tuloja mistään muusta kuin siitä vuotuisesta arvonlisäyksestä. Kaikki lakisääteiset menot täytyy rahoittaa tätä kautta syntyvistä tuloista. Niistä kerätään verot. Palkoista kerätään verot, voitoista kerätään verot, kuluttamisesta kerätään arvonlisäverot. Kaikki verot, tulot valtiolle, kunnille, maakunnille, sosiaaliturvajärjestelmään, eläkkeisiin kerätään tätä kautta. Ja nyt tilanne on se, että tämä rahoituspohja kasvaa huomattavasti paljon hitaammin kuin mitä se on kasvanut menneenä vuosikymmenen. Joten meidän julkisen talouden rahoitus asettaa tai reaalitalouden kasvu asettaa rajat sille, että mitä julkisessa taloudessa voi tapahtua, jos mikään ei muutu. Tämä prosentin puolentoista haarukka tulee osittain siitä, että näistä kahdesta komponentista, joista talouskasvu syntyy, työpanoksesta ja työn tuottavuudesta,
Ainoastaan työn tuottavuus kontribuoi talouskasvuun nykyisellään. Matti Pohjola esitti siinä kuvia, jossa todettiin, että työikäinen väestö ei kasva, pikemminkin supistuu. Kantasuomalaisten määrä, työikäisten kantasuomalaisten määrä pienenee. Ainut komponentti, joka pitää ylipäätään työikäisen väestön edes sillä suurin piirtein nykyisellä tasolla, on maahanmuutto. Väestöennusteen mukaan nettomaahanmuutto 17 000 henkeä per vuosi työikäisiä. Mutta sieltä ei synny niinku kontribuutiota, positiivista vaikutusta talouden kasvuun. Ainoastaan tuottavuuden kasvusta syntyy. Ja sitä kautta me on päästy semmoiseen arvioon, mitä tuossakin edellisessä kuvassa oli, että talous voi kasvaa 1,5% haarukassa jatkossa, koska se tulee kaikki tuottavuuden kasvun kautta. Mutta se tuottavuuden kasvukin edellyttää, että niitä uusia ideoita syntyy. Jos kysytään se, että onko se 1,5% paljon vai vähän, se on ehkä, sanotaanko näin, että kun pitkällä aikavälillä katsotaan, niin se on ihan semmoinen niin kuin aika normaali tuottavuuden kasvukontribuutio ollut, jos mennään vähän noin syvemmälle, niin tämmöinen kokonaistuottavuuden kontribuutio talouskasvu on ollut varmaan siinä 1,5% paikkeilla. Eli se edellyttää jo, että jotta me päästään noihin kasvulukuihin, jotta se talous kasvaa edes sen 1,5%, niin meidän täytyy syntyä niitä uusia ideoita. Joko niitä syntyy Suomessa, tai niitä syntyy jossain muualla, me kopioidaan niitä ja sitä kautta saadaan tuotantoa kasvatettua. Mutta jossain niitä täytyy syntyä, että jos kukaan ei keksi enää mitään, talouskasvu pysähtyy kokonaan. Joten mehän ollaan optimisteja tuossa meidän ennusteessa. Kyllä syntyy vielä ideoita ja talous kasvaa, mutta väestön ikääntyminen on se tekijä, jonka seurauksena työpanos ei tosiaankaan tuota talouteen kasvua. Tämä muutos huoltosuhteessa, joka on siis tämä vanhushuoltosuhde tai sitten huoltosuhde ylipäätään. Vanhushuoltosuhde on yli 65-vuotiaiden ja työikäisten määrän suhde ja sitten huoltosuhde kokonaan on semmoinen, missä myöskin alle 15-vuotiaat on mukana. Aivan dramaattinen muutos tapahtunut vuoden 10 jälkeen. Tämä muutos jatkuu vuoteen 35 saakka. Näillä näkymin, siis tällaisella ikään kuin väestöennusteella, joka meillä nyt on. Tämä siis tarkoittaa käytännössä sitä, että meidän ikääntyneen väestön määrä kasvaa voimakkaasti. Ja mitä tämä tarkoittaa nyt sitten ikään kuin tässä asetelmassa? Mä totesin jo, että se tarkoittaa jo sitä, että talouden kasvu sinällään asettuu aika paljon hitaammaksi kuin mihin me on menneenä vuosikymmeninä totuttu. Mutta se tarkoittaa tietysti myös sitä, että ihan suoraan ikääntyvä väestö käyttää niitä julkisia palveluita, jotka laki ja asetukset heille käytettäviksi annetaan. Niitä palveluita, niitä etuuksia. Ja tätä kautta tulee semmoinen saksiliike, että toisaalta tämä väestörakenteen muutos hidastaa meidän talouden kasvua ja sitä kautta julkisen talouden rahoituspohjaa. Ja sitten toisaalta samaan aikaan se lisää julkisien palveluiden käyttöä. Ja se, mikä tässä on, niin kuin, ihan jos konkretisoi vähän näitä ikään kuin numeroita tässä taustalla, että mitä tämä tarkoittaa, kun väestön rakenne muuttuu hyvin paljon ikääntyvän väestön suuntaan, niin katsotaan esimerkiksi 75-vuotiaita tai sitä vanhempia. 75-vuotias on semmoinen niin kuin rajapyykki, jonka jälkeen, te varmaan tiedätte tämän vielä paremmin, niin jonka jälkeen itse asiassa ikään kuin näiden julkisten terveys- ja hoivapalveluiden kysyntä kasvaa aika voimakkaasti. Ja tähän liittyy vielä se, että sitten niitä palveluita, joita tämän ikäiset käyttää, niiden niin kuin yksikköhinnat on myös aika korkeita. Nämä skenaariothan perustuu siihen, että meillä on ikään kuin, oletetaan, että ne tulevat yli 75-vuotiaat tai 75-vuotiaat käyttävät tarvittavia palveluita niin kuin samalla tavalla kuin nykyiset 75-vuotiaat. Tämä on tietysti jollain lailla radikaali oletus, mutta voi niin kuin lähteä tästä tekemään tätä skenaariota tuonne tulevaisuuteen. Ja nyt tilanne on se, että vuodesta 16 vuoteen 30 näiden yli 75-vuotiaiden määrä kasvaa 500 000 800 000, eli 14 vuodessa 60%. Sellaisten ihmisten määrä, jotka erityisesti käyttävät paljon julkisia terveys- ja hoivapalveluita ja joiden käyttämien palvelujen yksikköhinta on kallis. Toinen, millä tätä voi konkretisoida, on se, että noin ylipäätään tämä väestörakenteen muutoksesta syntyvät palvelujen tarpeen kasvu. Ilman mitään niin kuin laadun ja hintaan kohdistuvia paineita. Ihan pelkkä reaalinen kysynnän kasvu on semmoinen niin kuin viidenneksen, neljänneksen luokkaa vuodesta 15 vuoteen 35. Se käytännössä tarkoittaa, että jos me vuonna 15 tarvittiin näiden palveluiden tuottamiseen, kun ne on aika paljon tämmöisiä ihmiseltä ihmiselle palveluita, tarvittiin 100 yksikköä työvoimaa, niin tässä skenaariossa, jossa ikään kuin ekstrapoloidaan tätä nykytilannetta, tulevaisuuteen ja otetaan vain sen väestörakenteen muutos huomioon, niin tämän työvoimatarpeen kasvu on semmoinen neljännes, viidennes.
Yli 20% kuitenkin seuraavan 20 vuoden aikana, tai vajaan 20 vuoden aikana. Samaan aikaan, kun sieltä näistä palveluista jää eläkkeelle, oliko se nyt jonkun, tässä taisi Keva tehdä arvion pari vuotta sitten, 16 000 henkeä per vuosi. Joka vuosi 20 vuotta, siis 320 000 henkeä jää eläkkeelle. Samaan aikaan palvelutarve kasvaa kuitenkin nykyisestä semmoisen yli 20%. No onko tämä, niin kuin, tämä asetelma mahdollinen? Hyvin haastava, voisin sanoa näin. Että tässä niin kuin, tavallaan tämä tämmöinen ajattelu, että kyllä kai tässä nyt jotenkin kitkutellaan tällä nykyiselläkin meiningillä, niin voi sanoa näin, että kyllä sillä silloin otetaan melkoiset riskit siihen, että mitä tulevaisuudessa pystyy tapahtumaan. Ja kun mä sanoin, että nykyisillä väestöennusteilla tämä menee näin, nyt olette viime aikoina huomannut lehdistössä, on puhuttu paljon tästä syntyvyyden alenemisesta tällä viimeisellä vuosikymmenellä. Näitä syntyvyyden alenemista ei ole vielä nyt edes näissä uusissa väestöennusteissa otettu huomioon. Ne tullaan ottamaan huomioon, kun tilastokeskus seuraavan kerran tekee ensi syksynä ne. Tämä tulisi muuttamaan tätäkin kuvaa aika lailla paljon. Toki siinä käy niin, että ensi vaiheessa näitä alle 15-vuotiaita tietysti on sitten niinku vähemmän. Et huoltosuhde tässä kokonaisuudessaan niin 20-luvulla onkin sitten ikään kuin parempi, koska meillä on vähemmän lapsia. Mutta se todellinen pommi pamahtaa sitten siellä 35-40 vuonna, kun me kuvitellaan jo, että tämä rupeaa taittumaan, tämä huoltosuhteen kasvu, niin eipäs taitukaan, vaan tämä tuleekin jatkumaan ei vuoteen 35 saakka, vaan 45 saakka, jolloin tämä ikään kuin se paine alkaa käydä kestämättömäksi. Ja nyt jo te luette siitä, että työmarkkinajärjestöt alkaa huolestua, että jos syntyvyyden lasku on jatkuu tällaisena kuin se on nyt, niin eläkejärjestelmän rahoitus pitää miettiä uudestaan, siis tilanteessa, jossa eläkeuudistus astui voimaan viime vuoden alusta. Eli eläkeuudistus on tehty sen perusteella, että tämä nykyinen ikään kuin väestörakenteen muutos otetaan siinä huomioon ja asetetaan se järjestelmä kestäväksi sen pohjalta. Mutta jos tämä väestörakenteen muutos osoittautuu vielä jyrkemmäksi kuin mitä se on nyt, niin silloin aukeaa myöskin tämä eläkejärjestelmä. No sitten se kolmas kuva. Kun me pannaan yhteen tämä kasvu, kun me pannaan yhteen väestörakenteen muutos ja siitä julkiselle taloudelle aiheutuvat paineet, me päädytään skenaarioon siitä, millaiset on julkisen talouden tulot, menot ja velkaan pidemmällä aikavälillä. Ja se skenaario on valitettavasti tämä, että alijäämät tällä hetkellä pienenee ja sitä myöten myöskin velkaa otetaan vähemmän, mutta 20-luvun jälkipuoliskolla juuri tästä syystä, että menot kasvavat nopeammin kuin tulot, alijäämät alkaa kasvaa ja velkaantuminen uhkaa kiihtyä uudelleen. Tämä on siis skenaario sinällään, että jossa vaan otetaan lähtökohdaksi se, että miten väestörakenne muuttuu, mikä on meidän kasvuennuste. Tässä ei oteta huomioon esimerkiksi sitä, että mahtaako sote-ratkaisu tuottaa hitaampaa menojen kasvua. Me ei ole pystytty semmoista arvioa vielä esittämään, me ei ole pystytty antaa sellaista numeroa, mikä me oltaisiin voitu tähän sisään leipoa, tähän laskelmaan. Tämä on siis ilman sote-ratkaisua. Tämä on myöskin ilman sitä, että työllisyysasteen nousisi jotenkin oleellisesti korkeammaksi kuin mitä se on nyt viime aikoina ollut. Nythän puhutaan siitä, että työllisyysasteen pitäisi nousta taloudessa 75-80%, jotta me pystyisi rahoittamaan julkinen talous. Tässä itse asiassa palataan tuohon Kaisa Kotakorven argumenttiin siitä, että onko tämän kestävyysongelman taklaamiseksi painotettu liikaa sote-ratkaisua. Ja se, että on, niin on tietenkin poliittinen valinta, näin voi tehdä. Voi tehdä toisinkin. Jos on niin, että sote-ratkaisu ja tämä toimintaa ei saada tehostettua ja kustannusten kasvua ei saada hillittyä, niin se seuraava vaihtoehto, että pitää luoda lisää tuloja ja jotta halutaan veroja korottaa, niin silloin pitää saada korkeampi työllisyysaste. Me voidaan tehdä semmoinenkin valinta, että otetaan tavoitteeksi 80% työllisyysaste. Se ei ole mahdoton. Meillä on Suomessa sellaisia alueita, joissa työllisyysaste on 80%. Esimerkiksi Ahvenanmaalla. Pohjoismaissa ei ole mitenkään poissuljettu, että työllisyysaste on 80%. Silloin sen toteutuessa me pystyttäisiin ikään kuin unohtamaan tuo sote kokonaan, jatkamaan nykymenolla. Talous kasvasi työllisyyden kasvun kautta niin nopeasti, että me sillä lailla saataisiin kerättyä tarpeeksi rahaa julkisen menojen rahoittamiseen. Sitten se kysymys kuuluu, että onko se 80% työllisyysaste saavutettavissa? On se varmasti, mutta jo nyt,
kun puhutaan toimenpiteistä, joilla työllisyyttä yritetään edistää taloudessa, siis muuttaa talouden rakenteita niin, että työllisyysaste olisi pysyvästi, ei pelkästään suhdanneluontoisesti, vaan pysyvästi niin kuin selvästi nykyistä korkeampi, niin siinä joudutaan tekemään aika lailla erilaisia ja hyvinkin, voi olla hyvinkin radikaaleja sitten toimia työvoiman tarjonnan niin kuin rohkaisemiseksi. Että asetelma on tämmöinen. Kestävyys on kyse sukupolvisopimuksesta. Työikäiset rahoittaa lasten ja vanhusten etuudet. Ja jos tämä asetelma ei ole tasapainossa julkisessa taloudessa, niin silloin täytyy jollain tavalla näitä rahoittajien määrää lisätä, joko pidentämällä työuria tai lisäämällä työllisyysasteita. Tässä on ikään kuin talouspolitiikan ydinkysymys, joka liittyy siihen, että meidän kasvunäkymä on maltillisempi, vaisumpi kuin mitä se on ollut. Meidän väestörakenne tulee muuttumaan. Se on aivan varma, että vuoden päästä meistä jokainen on vuoden vanhempi. Ja tähän ei ole niin kuin liity mitään epäselvyyttä. Ja jos mikään ei muutu, niin me ajaudutaan tilanteeseen, jossa julkiset talouden tulot ja menot ei ole tasapainossa. Siitä ei oikeastaan missään tutkimuslaitoksissa ja muuallakaan ole sinänsä epäselvyyttä. Numerosta voidaan vähän käydä debattia, mutta kvalitatiivisesti lopputulema on se, että pidemmällä aikavälillä ei ole tasapainossa. Ja tässä on tämä asetelma ikään kuin julkisen taloudenpidon kannalta. Mihin meidän talouden näkymä ja meidän talouden rakenteet antaa meille mahdollisuuden. Kiitos. Noin, kiitoksia kovasti. Tosi mielenkiintoisia esitelmiä. Me joudutaan hiukan nipistään kahvitunnista muutamalle kysymykselle, olisi aikaa, niin saanko mä pyytää nämä meidän esiintyjät tänne eturiville ja pitäkää nuo mikrofonit vielä, että nyt parille kysymykselle olisi mahdollisuutta. Kenellä? Tuolta löytyy ensimmäinen. Meillä on joksakin yksi mikrofoni. Mä lainaan tämän siksi aikaa, jos tulee kysymys. Joo, Erja Pentti Keski-Uudenmaan sotesta. Tässä varsinkin tässä johdatuspuheenvuorossa Matti Pohjolan osuudessa oli tähän niin kuin terveydenhuoltoon painottuvia asioita. Itse olen kovasti miettinyt sitä, että kun tosiasia lienee tällä hetkellä koko tässä meidän sote-sektorilla, että näistä kuluista 30% menee siihen perusterveydenhuoltoon, toinen 30% menee erikoissairaanhoitoon ja se loppu 30% menee sosiaalipalveluihin. Missä vaiheessa näistä sosiaalipalveluista nyt tutkimuksellisessa mielessä kiinnostutaan muilta osin kuin nyt sitten, miten tässä nousi tämä työllisyys tai työllisyyden parantaminen? Toki SOS-puolella on sosiaalinen kuntoutus oikeastaan ainut, mitä voidaan tehdä, mutta kaikeltansa meillä menee julma määrä rahaa semmoisiin asioihin, jotka nimenomaan vaikuttaa siihen, että minkälainen tämä meidän hyvinvointiyhteiskunta on ja miten me hoidetaan nämä heikko-osaisimmat nyt sitten esimerkiksi sinne työelämään ja että he pysyvät siellä ja että heidänkin elintaso nousee. Tavallaan niin kuin siellä on paljon semmoista turhaa rahaa, mitä meillä liikkuu sillä puolella. Mitä sanotte? Tuli niin vaikea kysymys, että kerran alas. No en mäkään tähän nyt silleen tietenkään osaa vastata suoraan, että missä sitä turhaa rahaa ja miten sitä pitää pystyä käyttämään, mutta musta toi sun esiin nostama pointti on aivan oleellinen, että kun me puhutaan sitten tuosta työllisyysasteen nostamisesta, joka on siis, voi sanoa näin, että se on jossain määrin vaihtoehto sille, että kyetäänkö me tehostamaan sosiaali- ja terveyspalvelujen tuotantoa, mutta se ei mun mielestä sillä lailla voi kuitenkaan ajatella, että sen työllisyysasteen nostamisen voisi ikään kuin jättää tekemättä, jos me uskoisimme, että sote tuottaa sille asetetut taloudelliset tavoitteet. Mä sanoin näin, että aina kannattaa pyrkiä siihen, että työllisyysaste olisi mahdollisimman korkea, koska kyllä se kuitenkin niin on, että ikään kuin työllisyyden kautta ihmiset pääsee parempaan elintasoon, heillä on parempi terveys, he elää niin kuin parempaa elämää. Että se on ikään kuin yksilön kannalta se valinta kuitenkin pitäisi olla niin, että meillä on mahdollisimman korkea työllisyysaste. Ja sitten se, että siinä sivutuotteena me pystytään myöskin rahoittamaan niin kuin julkinen talous, niin sehän on vielä niin kuin lisähyöty tästä. Mutta
Silloin tämä on minusta se peruskysymys, että miten me saadaan ikään kuin sieltä sosiaalipalveluista ihmiset töihin, koska siellähän on juuri ne ryhmät, missä ne työllisyysasteet sitten on alhaisia. Kun me katsotaan, että mistä se potentiaali löytyy sille, että me saataisiin nostettua meidän työllisyysastetta 70 sinne 80, niin silloinhan meidän täytyy pyrkiä niihin väestöryhmiin, joissa se on alhainen. Yksi keskeisimpiä, tai niitä on oikeastaan kolme ryhmää, 25-40-vuotiaat naiset, 55-70-vuotiaat miehet ja sitten pelkän peruskoulutuksen varassa olevat. Ja tässä viimeisessä ryhmässä esimerkiksi niin pelkän peruskoulun varassa olevien työllisyysaste on 43 tällä hetkellä, kun se korkeakoulututkinnon suorittaneiden piirissä on 86. Että kyllä siellä tilaa sinänsä on, mutta se tilo tarkoittaa sitä, että nimenomaan niin kuin pitää saada se porukka pois sieltä sosiaalihuollon piiristä. Otetaan sitten vielä toinen tuosta. Ruutupaitaan herrasmies siinä. Joo, mä oon vanhalla Jyväskylästä ja ihan tuollaisena kannauttuna kommenttina vaan tuohon, kun siellä oli kaksi oletusta. Toinen on sellainen oletus, että julkisilla täytyy olla suurin osa tuotannosta, eikö niin? Ja sitten toisaalta oletetaan, että tämä yksityistäminen tai tämä yritysten varaan laskeminen niin kuin parantaa tehokkuutta. Siinä tulee pieni ristiriita, kun se kuitenkin on se julkisella se suurempi osa, millä sen tehokkuutta parannetaan. Se on. Ja toinen kysymys, että kyllä kai tuon teknologian vastakohdaksi pikkuhiljaa pitäisi alkaa sitten priorisointia järjestäjätaholta, että eihän me kaikkea voida hoitaa. Että, eikö ne ole ne keinot? Muuten ne menot vaan kasvaa. Niin, kuka haluaa kommentoida? Se oli enemmän kommentti, mutta... Niin, mä voin siis tästä, se pointti olisi, mulla täällä pitäisi olla mikki toinen, kuuluuko? Joo, eli tämä ensimmäinen kommentti liittyy siis tähän, että rahoituksesta suuri osa on hyvä olla julkisella puolella, siis terveydenhuollon rahoituksesta. Joka tapauksessa julkisella puolella on merkittävä rooli terveyspalveluiden rahoituksessa. Ja sitten tuotantopuolella, tämä ei ole ehkä yhtä selvää, mutta sielläkin on hyvä selkeitä argumentteja sille, että yksityinen taka pelkästään niin kuin kilpailullinen puhtaasti markkinaratkaisu ei välttämättä ole tehokas. Et oikeastaan minulla oli siinä lähinnä tarkoitus kyseenalaistaa sitä, että jos tässä sote-uudistuksessa on laskettu aika paljon tässä palvelujen tehostumisessa sen varaan, että kun avataan sotea markkinoille, niin silloin palvelut tehostuu, niin enemmänkin kyseenalaistaa tätä, että mitä sitten, jos tämä ei olekaan automaatti, ja että sitä pitäisi niin kuin arvioida tarkemmin. Ja itse asiassa me ollaan talouspolitiikan arviointineuvostoon tilannut taustaraportin ensi vuoden raporttia varten, jos sitä nyt tässä jo voi mainostaa tästä, että käytäisiin läpi tätä kansainvälistä tietämystä, evidenssiä siitä, mikä on niin kuin hyvä työnjako yksityisellä ja julkisella puolella terveydenhuollossa. Et siitä on tutkimusta, mutta kun nämä terveysjärjestelmät on niin erilaisia eri maissa, niin siitä on hirveän vaikea vetää mitään tällaista niin kuin selkeitä johtopäätöksiä, jotka olisi yleistettävissä, mutta joka tapauksessa olisi hyvä käydä läpi niitä argumentteja ja minkälaisia ne todennäköiset kehityskulut sitten on, mieluummin kuin luottaa kauhean sokeasti minkään yhteen niin kuin pakettiratkaisuun. Niin mielenkiintoista, kun olisikin keskustelua jatkaa, niin aikataulu pukkaa silleen päälle. Mä esitän, että annetaan vielä hyvät aplodit meidän esiintyville. Jatketaan keskustelua vaikka kahvin yhteydessä. Kiitos kovasti.